Ei hyvin on sopeutunut, tietenkin auttoi, että Immi löysi sitten sieltä mukaan, mutta ei hyvin on sopeutunut, hyvin on Immi sopeutunut ja tietenkin se auttaa, että ollaan oltu voittava joukko ja se on kiva olla osa voittava joukko, että joo, niin ei hirveästi enempää voi tähän mennessä voi pyytää. Siis tosi hyvä alkukausi. Katsottiin ennen kauden alkua matselistoja ja ketä vastaan milloinkin, niin kauden alku on ollut aika haastava silleen meille, että ollaan pelattu isoja seuroja ja vieraissa aika paljonkin, että 6 pelistä meillä on ollut 4 vieraissa ja ei olla hyviä tuloksia otettu. Ollaan kotona, ollaan vahva joukko varmasti, kun joukkoit joutuu aika paljon matkustaa sinne meidän niin sanottu kotiluolaan, mutta ei hyvin ole alkanut ja taas toivottavasti maajoukkotauon jälkeen jatketaan sitten samaa, että ei loistava alku. Aina voi jotain pikkujuttu tehdä paremmin, mutta tyytyväinen on ollut, että musta tuntuu, että mulle on annettu semmoinen alusta niin kuin kehittyä ja luottamusta on annettu, mikä on tietenkin sitten niin kuin näkynyt varmaan peliesityksissä. On ollut tosi niin kuin itse varmaan olo, kun on mennyt peleihin ja jotenkin on auttaa, että minuutteja on tullut aika paljon. Että meidän tässä kausi on ollut käynnissä 5 viikkoa ja 8 peliä on tullut pelattua ja nollapelejäkin on jonkin verran tullut. Että jotenkin osa kunnia kuuluu puolustuksille niistä varmasti, mutta joo, on hyvin lähtenyt käyntiin ja toivottavasti pystytään jatkaa. Pitkä reissu se oli, niin kuin varmaan kaikille muillekin on. Kazakstan on hyvä jengi, varsinkin täällä kotona. Et ymmärrän miksi silleen, että on pitkä matka kaikille varmasti. Ja meillä oli vieraspeli, oli lauantaina, niin perjantaista lähtien ollaan ihminkään oltu liikkeellä niin sanotusti. Minäkään se 14 tuntia oli viimeksi eilen kun tänne tultiin, mutta ei hyvin olla vähän on saatu nukuttua ja suht tuoreena kumminkin, että vähän käytiin salilla ja tehty vähän lihashuoltoa niin poispäin, että on ihan hyvillä fiiliksillä ja toivottavasti päästään huomenna vähän kentälle vähän hikoille. Ei iso ikkuna, kaikki varmasti tietää kuinka iso merkitys tällä ikkunalla on, että Kazakstan meidän kanssa on lohko kärjessä tällä hetkellä ja iso matsi varmasti, niin kuin sanoin aikaisemmin, niin on erittäin hyvä kotijoukkue. Toivottavasti tullaan tänne, tietenkin tullaan hakemaan 3 pistettä, tullaan vahvan luottamuksella, ollaan 3 peliä ollaan putkeen voitettu, ollaan hyvässä iskussa varmasti torstaina. Ja sitten hoidetaan ammattimaisesti ja kunniakkaasti tämä Kazakstan reissu ja sitten päästään stadikalle. Varmasti tulee ihan huikea matsi sitten sunnuntai-iltana. Tupa täynnä ja Suomi futis parhaillaan, niin ei voi hirveästi enempää pyytää.